saa olla. Väestökirja on hieno. Right. Yeah. Se elät ikuisesti muistoon. Onnelle se on koskaan näin. Kiitos kaikista opista, ojennuksista, ohjeista, sotasuunnitelmista. Kiitos. Sä oot mun sydämessä aina. Nyt menemään, tää tulee sulle. Sä opetit enemmän kuin nää kouluvuodet. Silti itsestäni enää tuo et. Mä en pääse sinne missä vaikutat. Silti sydämeni yhä liikutat. Ja surutu ja yhä keskijät tulee olemaan. Et tuu mun sydämestä koska kuolema se on vuoden varmaa. Täällä aikani dalla, kaikeks läpi talla. Tiedät tehnyt asioita tahalla. Kuki tekee ratkaisusta tavalla. Lepärauhas vielä tavataan. Keskijännet jutut avataan. Olitko veli sydämeeni? Hautajaisis, myönnän itkeneeni. Yeah! Yes. Kiitos kaikesta. Ikuisesti mun sydämessä aina. Yeah. Kiitos teet oikein ratkaisu tonne yläkertaan. Vaikka jos ikinä uskon. Kiitos siitä. Jos sä täällä kylmä, niin silti täytyis mustan elämäni. Sullaisi sotureita yks maailmassa. Nyt elät paikat paremmassa. Teit oikein vaikka olit haslaamassa. Syöpä oli sisälläis kasvamassa. Vei sut mut ei oppe. Jotka mun päässä soi non-stoppe. Yritän kasvattaa skinny chiikaan taivaalle. Kynä tippuu susta aina pidi. Hautajaisissa luin psalmi. Sun aina ikuisesti tarvii. Virvattavien vetten tyköä minut johdattaa. Jos homies sit kohdata. Ikäväni on pohjaton. Niin se vain on. Ja tulee aina olemaan. Aina. Ikuisesti lepää rauhas, man. Yeah. Lepää rauhas. Yeah. Kiitos kaikesta. Koskaan tuomin myös. Kiitos. Opetit taistelukahvea, yeah. Kohtaas mennään viimeinen säkeistö. Yeah. Kiitos kaikesta, man. Yeah. Tää sulla on nyt ja ikuisesti. Opetit taistelutahdon, mitä se tarkoittaa. Todellisuus taistelija sydän, pelon karkottaa. Kestit kuulat veistä niskut, nyt aivan kodis istu. Et koskaan tuo minua, mut aina himas huolin on. Muista vielä viimeiset sanasi, mieleeni yöllä palasi. Ole lapsis ja tee parhaasi. Arvet repi jäljet sydämeeni. Lepää vasta kun tiedän tehneen parhaani. Oot sydämessä ikuisesti. Oot taistelija, kaiken kestit. Ikuisesti. Ikuisesti. Yeah, ikuisesti. Kiitos kaikille. Kiitos kaikesta. Taas on muistelemaan. Ikuinen taistelija. Yeah. Yeah. Mun pitää aina tehdä tää biisi sulle, mutta se aina jäi. Mutta ei sen nyt. Toivot sä vielä kuulet se. Sä olet paremmassa mestassa kun mä. Teet viisammat ratkaisut kuin minä. Tässä on pystyy olla yhtä viisi kuin sä olet. Yes. Teki reaktio. Tai ikuisesti. Meidän muistolla. Onnessa koskaan.